Moikka vaan kaikille. Mä en oo yhtään varma, kuuluuks tää mun ääni. Mutta siis nyt mä teen tämmösen shoppailuvideon toisen osan. Ja no, käytin jo nää eilen ja no, käyttää näitä ja sitten täällä on lisää. Niin joo. Mä ajattelin, että mä käyttäisin nyt nää shillingit, koska mä en oikein jaksanut pidätellä nää itteeni. Kun mä keräsin näitä toissapäivänä. Niin mä nyt kuvaan tän videon. Mutta siis lähdetään shoppailemaan ja katsotaan nyt eka globaalia. Ja täällä globaalissa mä rupesin miettimään semmoista harmaata sulhoopaa, mitä mä kattelin. Eli tällaista. Jos on sitten, niin tässä ei ole huopaa tähän settiin, niin mä ajattelin, että tähän voisin ostaa tämmönen, niin ostaan tää nyt tästä pois. Ja nyt me joudutaan vähän lisäämään shillingejä, koska mulla ei riitä semmoisen takkiin, jonka mä haluaisin. Nyt pitää katsoa, että no se oli joku 7000, niin joo. Okei, näitä taida. Tää on toi joku ruusko, niin sitä meistä otetaan. En halua sitä ruusketta nyt. No saatiin tasan 7000, mutta katsotaan nyt, että riittääkö noi siihen. Mä en oo kyllä nyt yhtään varma. Joo, 200 pitäisi saada vielä. Elikkä nyt pitää lähteä myymään vähän tavaraa. Ja no, mä nyt en tiedä yhtään, että mitä myyn. Ja parkkeerasin itteni siis tänne lähelle, koska mä asun tuossa Sepol Farmilla. Joo, en oo myöskään yhtään varma kuvaaks tää. Että jos tää on mustana, niin sit se on voi, mutta joo, nyt pitäis vähän hidastaa, että mä törmäilen. Ja okei, en törmäile. Ja mä haluan siis puhua täällä vähän hiljemmin. Mutta mä puhun niinku mikrofoniin, että mä uskon ja toivon, että se kuuluu. Ja jos tää nyt on mustana, niin no mä en voi sille kyllä yhtään mitään, mutta joo. Mä katsoin tuon tölkin, mutta se on kana. Ja ennen kuin mä törmään tohon taas, niin mennään tonne kotitalleen. Ja en oo ehkä sen takia saanut kuvaa, koska tässä kuuluu se suhina. Tai no tässä kun mä vasta aloitan kuvaa, niin se ei kuulu, mutta kun mä katson sitä näitä mun videoita, niin sitten kuuluu, mutta joo, no sille ei voi nyt yhtään mitään, mutta joo. Joo. Mennään sonne kaapille, katsoa mitä voitais myydä. Ja joo. Mä ostin tosiaan tämmösen paidan eilen. Ja joo. Mä nyt vähän mietin, että mulla on siis tällaisia vaatteita. Mä nyt mietin, että mitä näistä vois myydä tosta, ettei ainakaan saa mitään sellaista määrää, mutta joo. Mä nyt vähän katselen, että mistä näistä saisi jonkun semmosen määrän. Tästä ainakin saa vähän yli, niin me voidaan myydä tämä. Ja otetaan tää hop siis nyt meidän päälle, tai ton hiusen päälle. Ja joo, mä en tiedä miksi mä pidän tämmösiä, mutta joo, laitetaan toi tonne. Sitten voitais katsoa vähän muuta. Täällä on siis suitset hevosille. Mä ostin tämmösetkin. Ja ne menee siis vaan tälle. Mä siinä ekassa videossa ihmettelin, että miksi sille hevoselle meni niinku tällaiset suitset. Mut nykyään niillä menee myös tällaiset. Niille menee mitkä vaan varusteet. Ja satulat. No nää menee. Ja täältä menee kaikki. Vaan no osa tietysti nämä ja toi ja nää muillekin. Mutta joo. Ei mulla oikein täällä oo ehkä mitään mitä haluaisin myydä. Myydään vaikka toi. Mä tosiaan myin ne kaikki muut 3, mutta en Okei, täällä on ainakaan, paitsi että onko täällä suojissa. No ei tälleen näy. Mä en oo varma, no näistä saa vaan 10 Joo, ja sit näistä. Tosta saa 300. Tosta saa 600 ja tästä. No sitä mä en kyllä edes halua myydä, mutta joo. Lemmikeitä en ehkä halua myydä.
Joo, ei ehkä. Mutta meillä on tässä nyt ainakin 4 tavaraa. Mä veikkaan, että noista saa ihan hyvin. Niin käydään myymässä ne, niin sitten viedään katsoa globaalia. Me voidaan kyllä käydä ostarilla. Ja joo. Mä ajattelin tai niinku toista päivänä ja vielä eilen, että tässä videossa sämppäillään. Mutta kun mulla on semmosia videoita 2, toinen kesti 2 tuntia, kun mä kävin 4 sämpis, niin mä nyt en halua kuitenkaan sämppäillä, että tästä videosta ei tule mitään 2 tunnin kestävää, että tää on tämmönen, no ei pikainen video, mutta tämmönen lyhyt video, että ei oo mikään tunnin kestävä, että sitä ei tarvitse pelätä, koska mä en itse ainakaan niinku tykkää katsoa mun videoit sillä, kun niistä tulee se suhina, ja sit mä en ite kuule ääntäni. Joo. Ja tosta ääni jo saattaa kuulua. Okei, kyllä mä uskon, että meille tulee, no nyt meillä on tuon verran, niin kyllä meille tulee nyt riittää siihen mennä globaliin. Ja mä ajattelin siis tällaista, että se sopii niinku tähän. Tosin noin housut mua vähän häiritsee, mutta joo, ei sillä nyt voi mitään. Mutta mä nyt voisin katsoa ihan niinku muunkin värisiä, että jos täällä onkin joku kiva. Nää jotkut on kyllä kalliita. Ja joo. Mä käyn vähän ostari siis, jos mulla jää noita sillinkejä. Koska en mä sinne nyt turhaa halua mennä, mutta joo. Tääkin olisi ihan kiva saada, mutta ehkä mä ostan sen joskus toista. Ja tämänkin mä oon siis joskus myynyt. Sen saa siis synttäreiltä. Kyllä hyvät sen saa globaalista. Mä nyt vähän mietin näitten 2 välillä. Mut sit mä katsoin, että onko tuolla vähän tummempaa harmaata. Ja tääkin olisi kiva, mutta ei ehkä tällä kertaa, kun se on aika kallis. Okei, täällä on tämmöset. Me voidaan ostaa vaikka tää. Ja meillä jäi tuon verran. Ja katsoa vaikka hevoselle. No jos täältä saa mitään tuolla määrällä, niin sitten joo, muuten ei. Joo. Ja nyt mä vähän kattelen, että niinku. No mä en oikein käytä mitään rosettia, niin ehkä mä en noista osta. Vaikka mulla on niitä kyllä aika ees paljon. Mutta joo, mä veikkaan, että tuolta ei nyt löydy mitään. Ja täälläkin on aika, ei rumaa, mutta aika kallista. Mä nyt vähän katson. No sen mä oon varmaan sanonut 1000 kertaa, mutta joo, mä voisin ostaa nää. Ihan vaan, vaikka mun pitäis kyllä säästää noita, mutta joo, ja mä huomasin vasta eilen, että nää menee niinku vaan kriolloille. Joten en osta sitä turhaa, koska eikä mä voisin ostaa sen tälle, mutta kun se ei mene tälle, niin en halua turhaa ostaa. Ja vaikka mulla on semmosia tämmösiä sotuloita, niin kyllä mä niitä käytän. Joku ehkä ihmettelee, että miksi, mutta joo, mun mielestä ne on yksi semmonen, missä on tämmönen sotula. Niin, se on mun mielestä kiva. Okei, nää on kyllä aika kalliita. Joten, no, mikä voitais ostaa, niin on ehkä tää, niin ostaa nyt tää. Paitsi sit ostarilla olisi ollut joku semmonen paita, mutta mulla on ollut se joskus. Sitten mä oon myynyt se, joten en mä halua sitä uudestaan ostaa, jos mä en tykkää siitä. Ja joo, mutta mä voisin nyt ehkä lopetella tätä videota ihan vaan sen takia, koska no, mä menen kohta syömään, jos mä jatkan tän pelaamista. Eli tsemppäilen, niin mä saan 200 tänne ja joo. Mutta okei, tohon mistä mennään, mutta ei videolla, koska joo. Eli mä nyt ajattelin, että mä lopettelisin tätä videota. Aika pikainen video oli. Ja en oo siis 4 kuukauteen tehnyt videoita, koska en oo kerennyt. Ja joo. Mutta sitten jossain kohtaa, vaikka niinku ehkä kesäloman vikana päivän tulee joku 3. shopping spree. Ja sit jouluna tulee joku shopping spree. Mä lupasin niinku ehkä viime vuonna, että mä tekisin jouluna, mutta kun mulla ei ollut rahaa, kun mä tuhlailin niitä joka kerta. Mut tänä vuonna, jos no nyt mä oon sen luvannut, niin koitan olla tuhlaamatta rahojani. Mutta sillinkään mä voin kyllä tuhlailla, koska niillä ei voi ostaa hevosia. Kumpa pois. Siis mä joskus toivoin, että kun mulla oli 10 000, niin mä olisin halunnut muuttaa ne Starcoinseiksi. Ja ei tarvitse kysyä, mutta joo. Toivottavasti piditte videosta. Ja tykätkää videosta, tilatkaa kanava ja
Joo, sori tää laatu vielä. Ja joo, mutta me nähdään seuraavassa videossa, joka tulee ehkä viikon päästä, koska mä olen aika laiska kuvaamaan. Ja yleensä mulla ei ole kovin paljon aikaa koulun jälkeen, niin joo. Mutta en lupaa mitään, mutta koittaa, että joka viikko tulisi edes yksi video. Mutta joo, moikka!